Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa vähän erilaisempaa videoa. Elikkä mä kävin eilen juoksemassa 3000 metrin testijuoksu, mikä on hiihtäjille, ampumahiihtäjille tämmönen aika yleinen testi. Ja mä sain siitä idean, että pitäisikö mun tehdä siitä semmonen pienimuotoinen sarja. Voitte tosiaan laittaa heti tuohon kommentteihin, että kiinnostaisiko tämmönen sarja. Mä kerron tässä nyt tarkemmin videolla, että mistä on kyse. Elikkä mulla on ollut sitten tästä 3000 metrin testistä vähän aina semmoinen haave, että voisinko mä jonain päivänä päästä alle 9 minuuttiin, vähän niin kuin semmoisen maagisen rajan ali ton juoksun. Eli tarkoittaa siis 3 minuutin kilometrivauhdilla 3 kilometriä. Se on ehkä semmoinen yleisesti ajateltu tämmöisenä aika kovana aikana 3 kilsalla ja niin kuin moni, tai niin kuin ehkä voi niin kuin jos hiihtoharjoittelulla saat itse siihen vireeseen, että siihen pystyt juoksemaan, niin voit laskea itse aika kovaksi hiihtäjäksi. Ja en ole tosiaan siihen vielä tähän asti pystynyt. Mä voin vähän niin kuin sitten tällä sarjalla, jos haluttiin tämmöistä nähdä, niin avata sitä progressiota ja viime juoksun aikaa. Ja nyt sitten tulevaisuudessa vähän, että miten mä ajattelin sen rajan sitten rikkoa ja kuinka kaukana ollaan ja tämmöistä. Mutta tosiaan, niin tämän sarjan nimi voisi olla sitten ehkä joku Road to alle 9 minuuttia 3 kilsaa. En tiedä, laittakaa siitä kehotuksia kommentteihin, jos haluatte ylipäätään nähdä tällaista. Joo, mun mielestä tämä oli ihan hauska idea. Tämä on vähän tämmöinen lyhyempi video, ja lähinnä tämmöinen avoin kysymys ihmisille, että kiinnostaako tämmöinen alkuunkaan. Mitäs muuta? Ei sillä tavalla, että laittakaa totta kai myös kanavaa tilaukseen, peukkoa videolle, jos tämmöiset sarjaideat kiinnostaa jatkossakin ja näin poispäin. Mutta tosiaan tämän niin kuin idea ei ole se, että mä nyt aloitan juoksuharjoittelun kaiken muun kustannuksella. Että mä oon vähän semmonen, mä tykkään haasteista ja vähän tämmöistä välihaasteista ja muusta, niin tää on tämmönen hauska projekti vähän niinku tähän niinku ampumahiihtoharjoitteluun ja kaiken muun sitten oheen, että se totta kai niinku mennään ampumahiihdon edellä, mutta se ei niinku, kyllä mä näin ajattelen, että jos mä pystyn siihen 9 minuuttia juoksemaan tai alle, niin se ei ainakaan tee musta huonompaa ampumahiihtäjää, ja vähän sama mulla on kaikissa, että jos mulla on niinku parempi kunto jollain saralla, niin se ei todennäköisesti niinku tee musta huonompaa urheilijaa sitten vaikka kestävyyslajien sisällä, mutta tällaista ideaa oli tässä nyt vireillä, ja tää, en tiedä, sarjan kestosta voi olla aika pitkäkin. Se tietysti riippuu, miten projekti etenee ja pääseekö, kuinka kovaa pääsee pinkomaan sitten, mutta tälle vuodelle on nyt vasta 1-3 tonnin testi juossu, ja se tulos on sitten selviää vaan juoksemalla se testi, että se ei millään arvailulla selviää. Mutta joo, jos kiinnostaa tämmönen, niin laittakaa ihmeessä tosiaan peukku videolle, se kertoo mulle, että haluatte tämmösen sarjan. Ja sitten kommentteihin vaikka nimiehdotus, jos kiinnostaa, niin lähdetään tämmöstä katsomaan sit, jos ihmisiä kiinnostaisi. Ja mä sit vaikka seuraavalla videolla voisin paljastaa sen mun ajan tosta ja vähän sitten, kuinka kaukana siitä tavoitteesta ollaan ja muuta. Mutta tää tuli siis olemaan tämmöistä puhevideoa ja sitten vähän reenivideoa, että millaisella reenillä tavoitellaan nopeampaa juoksuvauhtia ja muuta, että mitä nyt keksitään tähän ja tämmöistä. Mutta täällä varmaan oli porukkaa vähän mulla tilaajana, ketä juoksu kiinnostaa, niin kyllä mä uskon, että tästä voisi tulla ihan hyvä ja näin poispäin. Mutta mennään näillä kanavatilaukseen, peukkuvideolle, muistakaa kommentit, mitä tuossa mainitsin, ja nähdään sitten tämän sarjan seuraavassa osassa, jos semmonen tulee ikinä. Elikkä nähdään silloin. Se on moro.